Heipä hei arvoisa videon katsoja. Tällä kertaa mulla olisi esittelyssä oikeastaan kummallinen ongelma, mikä mulla on vaivannut Linux-maailmassa jo pitkän aikaa. Käydään siis heti sen kimppu. Okei, tässä meillä on KDE-työpöytä. Sillä ei nyt ole väliä oikeastaan, että onko se KDE siinä vai onko siinä Gnome tai XFCE tai mikä tahansa muu ikkunointi. Mutta ongelma on mulla se, että mulla on Nvidian GeForce, onko se nyt GTX 960. Näytönohjain periaatteessa on siihen, mihin mä tarvitsen sitä näytönohjainta, tavallaan kiihdytintä, niin on ihan ok Windows-maailmassa. Ja mun ongelma koskee ennen kaikkea videotiedostoja. Nykyään tiedostot pakataan niin sanottuun HEVEC-koodekkiin, tai no se ei ole periaatteessa pakkaus, vaan se on se, mihin se tavallaan niin kuin, tai on, mutta se tavallaan on se tekninen puoli. Ja siihen tarvitaan purkua myöskin, eli kun se pakataan, sitten se puretaan. Ja mulla on nyt ollut ongelma Linuxin puolella tällä näytönohjelmalla nimenomaan HEVEC-koodekin kanssa. Se tarkoittaa sitä käytännössä, että kun mä yritän katsoa HEVEC-tiedostoja, niin ne ei toistu täällä Linux-maailmassa oikein. Ne toistuu vallan mainiosti Windowsissa ja macOSissa jopa. Mutta Linuxissa mä en ole saanut sitä tällä kyseisellä näytönohjelmalla toimimaan. Ja mä nyt näytän tästä esimerkin, miltä näyttää se video silloin, kun mä yritän katsoa. Ja sit mulla on tässä nyt valittu HEVECillä tehty. Voidaan käydä täällä tarkistamassa, että se on varmasti HEVECki. Media infolla katsotaan. Ja täältä nähdään, että videostream on HEVEC. Ja tää oikeastaan tää ongelma jo tulee esiin ennen kaikkea 4K-kuvissa eli, tai videoissa. Siinä pitää olla silloin siis tarkkuus 3840x2160. Mutta Full HD:llä tämä periaatteessa toimii, mutta siinäkin on nähtävillä pientä semmoista niin kuin ongelmaa. Mutta mä näytän nyt sen, että miltä tämä näyttää tämä ongelma. Niin kuin nähdään, niin tähän tulee tämmöisiä ongelmia, että se ei pysty sitä tavallaan sitä striimiä esittämään koko ajan. Ja mä oon erilaisilla soittimilla yrittänyt tätä, mutta tää ongelma jatkuu vaan. Eli se ei ole nyt esimerkiksi VLC:n ongelma. Mutta tosiaan tuo on nyt se ongelma. Kautaas täältä sitten semmonen tiedosto, joka ei ole HEVEC. Tää ei taida olla HEVEC. Katotaas. Itse asiassa tämä on HEVEC kanssa. Joo, me voidaan katsoa kyllä tämäkin, koska tämä on nyt Full HD:nä, niin tämän pitäisi soida ihan ok. No nähdään. Tämä toimii jees. Tämä välke, mikä nyt tulee tähän näin, niin se ei johdu sitten tuosta HEVECistä, vaan kamerasta ja valosta, mikä tuolla sitten oli. Mutta se toimi. Ihan ok. Sitten onko mulla täällä nyt semmoista tiedostoa, mikä ei ole. Tämä on AVC, eli tää on se perinteinen, mutta tää on Full HD, mutta anyways. Niin, toimii ihan ok. Ja tässä taitaa olla sitten, tässä taitaa olla HEVEC, onko sitten. Joo. Tässä on HEVEC kanssa ja sekin toimii. Mutta nämä niin kuin toimii. Ja ongelma nyt siis tosiaan on se, että mä en pysty katsoa näitä tää Linuxin puolella. Mulla on siihen nyt ehkä ratkaisu. Mähän en voi olla varma. Mutta mä väitän, tai mä uskon, mä luotan siihen, että mulla on ratkaisu. Ja se on tuolla noin, se on tässä.
Ja tästä on tulossa erillinen video, mutta täällä on nyt jotain sellaista, mikä mahdollisesti ja toivottavasti ratkaisee tämän ongelman lopullisesti. Ja siis tämä ongelma, mikä mulla on, niin se on tosiaan tullut vain ja ainoastaan tällä kortilla esiin. Ja tässä mulla on nyt tämän NVIDIAn VD-PAU, tämmönen, no te voitte sen sitten selaimella, hakukoneella etsiä kukin, mitä se tarkoittaa, mutta siis täällä näkyy tämä HEVEC, periaatteessa tässä on HEVEC-tuki, mutta sitten ei oikeastaan olekaan. VP9 profiili 0 on täällä, mutta maini HEVECillä 153. Mä en ole ihan varma, mitä näillä leveleillä on tarkoitusta, mutta jos ajatellaan täällä, että täällä on niinku, tavallinen H264, niin se on niinku 5:1. Mutta tämä HEVEC jostain syystä on 153. Mä en tosiaankaan tiedä, mitä näillä on niinku merkitystä, mutta siis tämä ei yksinkertaisesti Linuxin puolella pysty noita HEVEC koodekilla tehtyjä videoita näyttämään. Mä en pysty selittämään, mitä toi tarkoittaa, mutta sillä on ilmeisesti jotain merkitystä tämän ongelman kanssa. Mä oon yrittänyt myöskin etsiä tietoa tästä näin ja oon käynyt NVIDIAn kehittäjäfoorumeilla muuten. Siellä on puhuttu tästä ongelmasta tavallaan silleen sivuuttaen. Eli ei suoraan puhuttu siitä, että se on videotiedostossa, missä tulee tämä ongelma, vaan jossakin kun joku tekee jotain ja sitten se on törmännyt jossain johonkin ongelmaan, mikä on vähän niin kuin samanlainen, mutta ei ihan. Niin siellä on tullut sitten sellainen tieto tai kehittäjiltä tai oikeastaan se foorumin moderaattorilta, että NVIDIA ei ole missään vaiheessa ollut kiinnostunut korjaa tätä ongelmaa. Eli tämä on ajurissa oleva ongelma ja ei kai siinä sitten muuta voi kuin sanoa hasta la vista. NVIDIAn ajureille ja periaatteessa koko kortille. Mä en tiedä sitä, että onko tämä esimerkiksi 980 ja sitten uudemmissa 2000-sarjan tai 1000-sarjan GeForceissa, mutta tällä mun 960 se on. Kai meidän pitää jotain vaihtoehtoa sitten kokeilla jossain vaiheessa. Mutta nyt mä näytin, tämän videon tarkoitus oli siis vaan näyttää tämä mun ongelma, ja sitten mä lähden tekemään vähän erilaista videoa. Täältä tähän.